Rakkaat jalkapallon ystävät ja tervetuloa Keskiympyrä-ohjelman pariin. Tämä on tämän vuoden viimeinen Keskiympyrän jakso. Joulu tulee ja sen kunniaksi mäkin olen vetänyt vähän parempaa seppälää päälle. Toivottavasti näkyy ja kuuluu myöskin, mutta tässä jaksossa on kaksi hienoa vierasta. Ensimmäiseksi otetaan lähetykseen mukaan Mehmet Hetemäe, keskikenttäpelaaja, joka päätti uransa. Ilmoitus tuosta tuli viime viikolla, ja nyt sitten saadaan Mehmet Hetemäe myöskin kertomaan ajatuksia tuon päätöksen taustalta. Keskustellaan Mehun kanssa oikeastaan miehen koko urasta, vähän sieltä sun täältä ja muutenkin ajatuksia yleisesti, ja mitä sitten jatkossa Mehmet Hetemäen elämässä kenties tapahtuu. Toinen haastateltava on puolestaan kansallisen liigan Kuopion palloseuran toppari Nanne Ruuskanen, joka ei tosin enää Kuopiossa pelaa, vaan hän teki sopimuksen Norjan pääsarjassa pelaavan Brannin kanssa, ja muutto on sitten Nanne Ruuskasella edessä vuodenvaihteen jälkeen, ja uudet haasteet odottavat Norjassa, joten tällaisella kattauksella tänään lähdetään tämän vuoden viimeisen lähetyksen pariin. Otetaan ensimmäisenä vieraaksi jo, voisiko sanoa, legendaariseksi suomifutishahmoksi noussut tässä vuosien varrella veljesparista, Hetemäen veljesparista se toinen, eli Mehmet Hetemäe. Tervetuloa lähetykseen. Hei! Mikä meininki? Kiva, kun ehit keskiympyrän vieraaksi. Ei, kaikki ihan hyvin, kiitos, että on täällä siskon luona Helsingissä käymässä. Että tuli tähän mun huoneeseen, mikä mulla on yleensä täällä, kun mä tulen tänne käymään. Niin toivottavasti ei tule melua, että tuolla on kaksi siskon poikaa kyllä melustamassa, mutta pyysin enemmänkin heitä olemaan hiljaa, niin toivottavasti kuuntelevat tällä kertaa minua. Kyllä. No niin, eiköhän me pärjätä. Niin tosiaan Helsingissä oot, jota jo tuossa laitoitkin mulle viestiä aiemmin, että on beach volley matsit tänään Perpan kanssa vielä edessä. Joo, kyllä joo. Että tuossa hetki sitten, kun viimeksi pelattiin, niin me oltiin myös samalla puolella, niin sitä ei oikein meinaa tulla mitään. Jokainen Perpan virhe oli jotenkin mun syy aina, niin mä sanon, että otan ne joskus vastuun. Ja aina voi olla muiden syy. Katsotaan, mitä tänään. Mä toivon, että mut laitetaan eri jengiä, ettei tarvitsisi senkaan väitellä. Että mitä sä luulet, milloin sul menee paremmin? Silloin, kun sä pelaat Perpan kanssa samassa jengissä vai vastakkain? Ainakin vähemmän hommia, kun pelaa vastakkain. Kun pelaa Perpan kanssa, niin joutuu sekin hommat tekemään. Se ei ole kovin hyvä kyllä beachvolleissa, se on pakko sanoa. No niin, mutta futis on ehkä enemmän sitten ollut kuitenkin se teidän juttu. Hei, jos nyt mennään tohon niin kuin varsinaiseen aiheeseen, miksi nyt halusin sut tähän vieraaksi ennen joulua, niin tosiaan viime viikolla tuli ilmoitus ja tieto, että pitkä jalkapalloura, ammattilaisjalkapalloilija ura on nyt päättynyt, niin avatko vähän tota prosessia, että millä tavalla se kypsy sun päässä tässä? No ei siinä niinku mitään sen suurempaa, että mitä sen sanoisi, viime kesäkuussa suunnilleen, kun ei päässyt kokoonpanoon ja ei ollut sellainen niinku tuntuu, että ei ollut mitään käyttöä oikein, niin oli vähän semmoinen, alkoi vähän miettiä, että no, ehkä tämä nyt on viimeinen vuosi. Ja sitten mitä pidemmälle se kausi meni, niin alkoikin saamaan vastuuta, mutta siirrettiin vähän niin kuin takaisin siihen keskikentän pohjalle. Ja tuli ne europelit ja alkoi menee hyvin. Ne europelit varsinkin meni tosi hyvin itsellä ja se oli noususuuntainen se kausi siitä eteenpäin. Niin. Tulikin semmoinen fiilis, että ehkä sitä haluaisikin. Haluaisikin jatkaa. Oli myös sellainen 50 jatkaa ja nautin tosi paljon niin kuin taas jalkapallosta ylipäätänsä. Niin kuin pysyin kunnossa, mikä oli aika harvinaista itsellä viime vuosina. Viime vuosi oli ensimmäinen moneen vuoteen, että ei ollut
en tainnut missata yhtään niin kuin treeniä, jos muista oikein. Jos niitä oli, niin ihan niin kuin yhden käden sormella pysty laskemaan niitä. Joo. Ja kauden jälkeen sitten ajattelin myös, että haluan jatkaa, mutta sitten se nyt ei mennyt, niin kuin, olisin tietysti halunnut jatkaa, mutta sitten toisaalta niin kuin seuraa näki sitten eri tavalla ja ne, että ainut mikä nyt ehkä vähän olisin halunnut tai harmittaa, jos voi niin sanoa, niin etten sano pelata faneja ja hyvästellä ehkä mun perhettä sitten viimeisessä ottelussa niin kuin ihan kentän puolella, mutta muuten niin kuin se meni niin kuin se foodiksessa kuuluukin mennä, että sitten että joskus niin kuin pitää hyväksyä ja kunnioittaa niin kuin päätöksiä, että aina niin kuin sanoin, että olisi ollut kiva tietää siitä ennen kuin kausi loppui, niin sitten olisi voinut hyvästellä fanit ja tietysti oman perheeni. Mm. Et sieltä tuli vietetty aika pitkä aika. Kyllä. No nyt kun toi meni noin, niin oliko sulla missään vaiheessa semmoista ajatusta, että no ehkä mä voisin pelaa vielä vuoden jossain muualla, vai oliko se niinku vaihtoehto? Kyllä mä sitä niin kuin hetken mietin, että mikä olisi se ehkä paras tapa. Mutta en tiedä. Siinä on monta asiaa, että kun on niin kuin kaksi poikaa ja vaimolla on yritys siellä, työskentelee siellä, niin se ei ole ihan helppo sitten lähteä, vaikka me ei olla kumpikaan niin kuin seinän joelta. Että loppupeleissä päädyttiin ehkä siihen, että jos se olisi niin kuin sit siinä, että ei mietitty sitä, että lähdetäänkö johonkin vielä tästä. Että se on niin iso prosessi jotenkin tässä iässä, sitten kun on lapset ja vaimo, niin se ei ihan niin simppeli, että vaan yksin pakkaat pari laukkua ja lähdet taas muualle. Niin se, jotenkin sitä sitten miettii, että ehkä se oli niin kuin sit tässä. Mm. No onko niin kuin, koet sä, onko sulla jotain niin kuin, tavallaan nyt katkeruutta seuraa kohtaan, kun se meni noin, vai niin kuin, minkälaiset välit sulla on niin kuin SJK:hon ja tavallaan niin kuin sinne johtoon, mistä se päätös sitten kuitenkin lopulta tuli? No mä en tiedä, siis mulla on hyvät välit edelleen, että ei mulla niin kuin mitään, niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemmin, nämä on niin kuin valintoja. Mm. Ja pitää kunnioittaa niitä, ja mä siis puhuin vaan ihan ja pelkästään niin kuin valmentajan kanssa, en mä kenenkään muun kanssa näistä sopimusasioista puhunut, että valmentajan Kinnin kanssa kyteltiin, ja ei mulla niin kuin siis, niin kuin mä sanoin, tämä on foodista, että jos meidän kaikkien pitää, tai valmentaja pitää tehdä päätöksiä, ja sen päätös oli se, ja mä kunnioitan sitä, totta kai niin kuin sanoin, että olisin mielellään kyllä kentän puolella jättänyt hyvästi. Mutta nyt se nyt meni näin ja ei tässä ole niin kuin mitään hampaakolo jäänyt itsellä mitenkään niin kuin missään nimessä. Mm, kyllä. No se on hyvä kuulla. Jos voisin kuvitella, että tässä kohtaa nyt kun pitkä ura tulee päätökseen jalkapallon osalta, niin siinä varmaan, en tiedä, mutta voisi veikata, että aika paljon kelailee asioita taaksepäin ja muistelee sitä omaa uraa jo jonkun verran ja varmaan myöskin muutkin ihmiset kuin sinä muistelee sun uraa taaksepäin. Niin mitkä sulla on niitä semmoisia päällimmäisiä muistoja ja ajatuksia, mitkä tuolta urat niin kuin nousee mieleen, kun olet asioita miettinyt? No aika monta tietysti. Ne 2-1 niin kuin EM-karsinat, mitkä siinä vedettiin, ja se koko projekti, mikä siinä oli, se oli hienoa hetkeä, ja sitten kun päästiin vielä EM-kisoihin, niin se koko EM-kisa niin kuin tapahtuma kaikkineen oli ainutlaatuinen. Että pelattiin siinä Ruotsista tässä aika lähellä, ja faneja Suomesta oli paljon ja isoja joukkueita vastaan, ja niissä jokainen meistä onnistui hyvin, niin se toi itseluottamusta myös meille pelaajille, että hei, me perätään ihan niin kuin tämän ikäryhmän niin kuin tähtiä vastaan, jotka pelaa tuolla Valioliigassa ja La Ligassa ja Bundesliigassa kuitenkin Saksaa, Englantia ja Espanjaa vastaan. Sitten jo päästiin pelaamaan lohkovaista, ei sen helpompia vastustajia vastaan. Ja
Se oli ehkä sellainen ainutlaatuinen muisto ja tietysti niin kuin seuraajoukko taas olla monta, mutta niin kuin tällaiset mestaruusottelu 2015 on yksi sellainen, mikä on tietysti ja ikuisesti mieleen ehkä se aika ennen sitä ottelua, ne viimeiset viikot. Siinä tuli paljon käänteitä, että jossain vaiheessa se ei ollut enää meidän käsissä ja sitten se tulikin meidän käsiin. Ja se viimeinen viikko ennen sitä jaropeliä, niin se meni aika hitaasti. Ja sitten se peli, itse peli, niin tuntui, että se kesti monta tuntia. Ja siinä ehti miettiä, monenlaisia mietteitä tuli, niin kuin ajatuksia tuli pään sisään. Ja että nämä kaksi, ja tietysti Suomen kapin se finaali hoikoita vastaan. Ja kun itse veti vielä sen viimeisen pilkun, niin se oli aika hassua, kun meillä jotkut pelaat ja tuuletteli, kun Aksalu torjui edellisen pilkun, niin tuuletteli ja oli laskenut vähän väärin, niin mun piti vielä käydä vielä vetämässä. Mutta on tuossa niin monta muutakin, ulkomaillakin on tullut hienoja kokemuksia, hienoissa yleisö edessä, hienoja seuraajia tullut kohdattu ja pelattu vastakkain, että sellainen varmaan hienoin ulkomailla tapahtunut tämmöinen peli on ollut. Se ensimmäinen peli Perpaa vastaan Kreikas, niin se oli hieno kokemus kaikki puolelle, että siinä niin kuin, aika jännä fiilikset just kävellä sinne tunneliskentälle ja sitten nähdä, että oma veli on siinä vieressä. Sitten pelattiin molemmat keskikenttään ja aika usein kohdattiinkin keskenään. Että hienoja hetkiä on onneksi saanut kokea niin kuin omalla uralla. Kyllä. Oliko sulle aina tavallaan melkein siitä lähtien, kun olet jalkapalloa alkanut pelaamaan ja veljen kanssa potkimaan, niin onko sulle aina ollut ammattilaisuus niin kuin jotenkin selkeä tavoite koko ajan, että sä haluat olla jalkapalloammattilainen? Kyllä joo. Nuorena aika naivi ajatus maailmakin oli siinä, että me ajateltiin Perbakaan. Katsottiin sitä tsemppärin viikkomakasiin, että tuolla nyt ollaan, että kaikki, jotka tekee tätä, niin niistä tulee ammattilaisia. Sitten jossain vaiheessa alkoi ymmärtämään ja alkoi kuulemaan myös muilta, että ei tästä ihan jokaisesta tule ammattilaista, niin ymmärsin, että okei, että tästä aika pieni prosentti loppupeleissä näistä näinkin hyvistä pelaajista, kenen kanssa mäkin pelasin, niin tulee edes ihan niin kuin Veikkausliigatasollekaan niin ammattilaisia. Että se on niin ihan, vaikka meilläkin on tosi kova joukkue, niin ei siitäkään moni on niin ammattilaiseksi asti päässyt, eikä Veikkausliigassakaan esiintynyt ikinä. Niin. Mutta kyllä semmoinen niin halu ja kova niin kuin tavoite aina ollut. Ja ehkä semmoinen ensimmäisen kerran, kun alkoi niin kuin oikeasti ajattelen, että nyt on niin kuin mahdollista, kun nousin ensimmäisen kerran 18-vuotiaana muistaakseni hoikoon edustusjoukkueen mukaan. Talvella ja silloin mä tajusin, että en mä niin kuin tämän ylemmäs enää Suomessa pääse. Seuraava steppi tästä on niin kuin ulkomaat. Se oli ehkä sellainen ensimmäinen kerta, kun oikeasti tajusin, että nyt on todella lähellä. Nyt se on niin kuin, nyt pitää vaan laittaa kaikki peliä. Ja on iloinen ja onnekas ollut siinä, että on saanut sen mahdollisuuden lähteä ja pystynyt olemaan jonkin aikaa sitten ulkomailla myös. Kyllä. Siinä on aika hauska historia siinä sun debyytissä, jos en nyt ihan väärin tuosta kattonut historian kirjoja, niin sun debyytti HJK-paidas nimenomaan siinä edustusjoukkueessa Veikkausliigassa oli KTP:tä vastaan. Mä itse asiassa muistan, mä oon Kotkasta kotoisin alun perin, mä oon ollut paikalla siinä matsissa, mä muistan sen siitä, kun muuan kotkalaishyökkääjä Teemu Pukki teki myös oman debyyttinsä siinä pelissä Veikkausliigassa. Mitä sä muistat siitä ottelusta, muistat sä niitä fiiliksiä silloin debyytistä? Kyllä mä muistan, just kun saavuttiin bussilla stadionille, niin oli... Silloin oli vaan mun mielestä Forza HJK, ei ollut vielä näitä, ei ollut klubi pääty ainakaan nimellä, mutta Forza HJK oli ja he odotti sitten meitä soidulla, niin mä muistan kun Perbakaan, mä sanoin, niin tämä on ihan kuin sieltä Champions League viikkomagasiinilta, mitä mä olin kuvaillut faneja, että nyt me tehtiin se. Mutta itse pelistä sehän kenttä oli ihan kauhean, sehän oli ihan perrateltu ja meitä oli paljon siellä, meillä oli paljon nuoria. Meillä
itse HIK:ssa meillä oli tosi monta nuorta omaa kasvattia avauksessa. Oliko minä, mun mielestä Perpale, Jarno, Iltsu, mä en nyt ihan varma muista kaikki. Siellä tietysti Vili Savolainenkin oli niin kuin siinä ja moni muu. Ja sama oli Kotkassa, oli niin kuin Turusen veljeksi, jos muista oikein. Ja, ja just Teemu Pukki, Ikävalko. Et meitä oli niin kuin paljon tiedätkö, nuoria pelaajia. Ja harmillisesti me hävittiin se kyllä, mutta Kotka oli hyvä siinä pelissä, sen mä muistan. Mutta sen mä vaan muistan, että se ei mennyt kovin hyvin itsellä, että kenttä oli ihan niin kuin kauhean. Ja ehkä vähän niin kuin jännittikin, ja ei vaan ehkä, mutta kyllä vähän jännittikin. Ja sitten se ei ollut ihan niin kuin sellainen ideaali, mitä oli toivonut ja odottu. Mä muistaakseni pelasin ehkä joku 57 minuuttia siinä, ja sitten keke vaihto. Muistatko sä, tuliko Kekeltä tiukka palaute sitten matsin jälkeen? En mä muista. Ei. Mun mielestä ei oikein mitenkään niin kuin erityisen tiukkaa ollut. Mun mielestä ei mitenkään. Mä en oikeasti muista. Mä en edes muista, miten me käytiin läpi sitten niin kuin pelien jälkeen Keken kanssa. Mun mielestä se oli enemmän sitten niin kuin videoissa käytiin sitä läpi. Ei se oikein pelin jälkeen. Sitä peliä ei hirveästi heti se peliä tekään oikein. Jos mä muistan oikein, tästä on niin kauan aikaa. Niin, siitä alkaa olla vuosia. Mutta se löytyy mun mielestä, YouTubesta löytyy kooste tai joku urheiluruudun pätkä siitä. Mutta siitä just näkee sen, minkä sanoin, niin se kenttähän oli ihan, se oli keväällä pelattu ottelu, ja se nurmi oli ihan keltainen siinä, ja semmoinen hirveässä kunnossa. Et sen piikkiin voi varmaan laittaa. No joo, muuten mä olisin ollut kentän paras, jos olisi ollut hyvä kenttä. Just näin. Hei, sitten sä niin kun sun ensimmäinen ulkomaan keikka oli, sä lähdit 2018 Kreikkaa Panioniokseen. Minkälaisia muistoja siitä niin kun jäi, tai tavallaan, minkälaiset fiilikset oli se, että ensimmäisestä, kun sä ensimmäisen kerran lähit ulkomaalle, ja nyt tälleen, kun jälkikäteen mietit sitä, niin olisit sä tehnyt jotain toisin nyt, kun tavallaan kokeneempana katsot sitä taaksepäin nuoren mehun lähtöä ulkomaille? En olisi ainakaan toisin tehnyt, että kyllä se oli siis aivan niin kuin maaginen fiilishän oli, ja oli vähän semmoinen euforinen olo, että kaikki oli hienoa ja mä olin siellä, se seurahan oli silloin ihan siinä niin kuin UEFA Cupin lohkovaiheessa. Se oli aika hyvällä mallilla. Meillä oli saksalainen hyvä valmentaja, joka oli Mikael Forsselin valmentaja Mönchengladbachissa. Edvard Linen ja oikein hyvä valmentaja, tykkäsin paljon. Ja siis kaikki puolet, mä voin sanoa, että lähdin mun mielestä hyvällä asenteen sinne ja lähdin sellaisella niin kuin hyvällä itseluottamuksella ja niin kuin aina on vähän niin kuin ollut pelaajana sellainen, että on antanut kaikkeensa ja niin edelleen. Et se ensimmäinen puolivuosi oli tosi hyvä oma itseltään, mutta sitten seurassa alkoi tapahtua kummallisia siinä toisen niin kuin vuoden pre-seasonilla, että meillä yhtäkkiä oli siellä 40 pelaajaa ja siellä oli niin kuin voi sanoa, että ihan nyrkkitappeluitakin ja yksi pelaaja löi muun muassa valmentajakin, että se lähti ihan käsistä. Meillä oli kaksi itse eli mukana nyrkkitappeluissa? En ollut. Mä olin sen rauhoittamassa. Rauha. Ja sehän lähti ihan käsistä. Meitä oli niin paljon pelaajia siellä, että me jouduttiin vetää kahdet eri treenit. Joo. Katso, kun ei niin kuin vaan millään pystynyt yhteen. Sitten oli vaikea. Jotkut ei halunnut lähteä, jotkut tiedätkö miksi, mutta sitten tämän nyrkihässäkän jälkeen valmentajat lähti ja siellä tuli toinen. Ja olin siellä sitten puoli vuotta tässä niin sekamyllykässä ja sitten mä lähdin toiseen jengiin lainalla sitten tammikuussa. Kyllä. Sulla oli sitten sen Kreikan jälkeen, sä olit useamman vuoden Italiassa, siinä oli Albino Leffe, Regina, Monza ja jos mä oikein muistan, niin se meni sitten Italiasta, olitte kanssa Perpan kanssa siellä samaan aikaan. Asutteko te vielä samassa kämpässäkin jossain välissä? Joo. Me asuttiin silloin kun Perpa oli Bresciassa samassa kämpässä. Mutta sitten kun se muutti Veronaan, niin siitä oli vähän liian pitkä matka, niin sitten me ei enää asuttu.
asuttu, mutta kuitenkin aika lähellä, olisiko ollut pari tuntia autolla, jos sitäkään, mutta kuitenkin niin kuin, että ei mikään niin kaukana oltu. Mm. Ei oltu niin kaukana toisista, mutta siinäkin oltiin onnekkaita, että asuttiin Ateenassa hetken yhdessä ja sitten vielä tuolla, no silloin mä Brescias mä asuin, että Bresciasta on Bergamoa noin 40 minuuttia autolla, jos sitäkään. Mm. Mitä nyt tässä vaiheessa, jos tulisi jostain syystä tilaisuus tai sauma, niin vieläkö muuttaisit Perpan kanssa kimppakämppää? Kyllä, miksei. Kyllä se vähän isompi kämppä pitää olla kuin ennen, kun nyt on vaimot molemmilla ja mulla on kaksi poikaa ja Perpalla tyttö, pieni tyttö. Isompi kämppä sen takia, mutta edelleenhän kyllähän Perpakaan voisi vaikka missä niin kuin ollaan. Mä uskon, että mä toivon hän munkin kanssa. No, minkälaisia noin muuten sitten yleisesti ne Italian vuodet sulle oli? Oliko siinä paljon eroa siinä kulttuurissa verrattuna siihen Kreikkaan vai miten sä siellä viihdyit? Ei oikein hyvin, että mä itse ehkä vähän, tai itse tykkäsin enemmän niin kuin Italiasta kaikin puolin, että mun mielestä pelaajat otti niin kuin paremmin vastaan. Pelaat oli auttavaisempia ja tuli paljon paremmin toimeen heidän kanssa kuin mitä Kreikassa. Se voi olla, että ehkä se mun joukkojakin, missä mä olin, kun meitä oli niin hirveästi, niin se tuntui, että oli niin kuin ryhmiä paljon, että oli kreikkalaiset yhdessä ryhmässä, sitten brassit yhdessä ja muun maalaiset yhdessä. Ja se oli niin kuin, siitä ei jäänyt niin hyvää muistia tai kuvaa sitä Kreikan, varsinkin sitä toisesta vuodesta, mutta Italiasta on niin kuin, ei ole kuin hyvä sanottavaa, että kaunis kieli, hyvää ruokaa, hyvät ihmiset, jalkapallomaa. Itse kuitenkin siis isän puolelta tuli aina tämä Italian fanittaminen ja nuoresta lähtien, siis nautin olla siellä. Tuohan siellä ne omat miinukset, mutta käy niin kuin siis sillä, että yleisesti katsottuna niin aivan upeata aikaa oli olla siellä. Miten nyt tässä kohtaa niin kuin elämässä, toki tilanne on erilainen, just niin kuin sanoit, niin on perhettä, vaimo, lapsia, mutta jos olisi tilaisuus ja joku semmoinen järkevä vaihtoehto, niin näkisitkö, että teidän perhe voisi asua vielä Italiassa tai jossain muualla kuin Suomessa? No se riippuu monesta tekijästä. Jos on esimerkiksi jotain niin kuin työstä esimerkiksi, että löytyy jotain kiinnostavia hommia jostain muualta kuin Suomessa, niin miksei jättää. Johon Suomi hieno maa ja upea maa niin kuin asua myös kaikille ja varsinkin lapsille, kun tämä koulujärjestelmä on niin kuin maailman parasta ja mahdollisuudet on kuitenkin täällä kouluttautua kaikilla, ei vain lapsilla, vaan ihan aikuisilla, niin kuin itse on nyt oppilana myös tuolla koulussa, niin et en tiedä, ei mulla mikään hinku lähtee Suomesta ikinä ollut. Mä oon aina nauttinut olla täällä ja silloinkin kun asuin ulkomailla, niin aina odotti innolla, että pääsee Suomeen lomille ja niin edelleen. Itse mä rakastan, vaikka pimeätähän täällä on aika paljon palvella ja kesällä taas on liian valoisaa, mutta muutenhan täällä on kaikki tosi hyvä. Kyllä. Kyllä. No mutta sä tosiaan sitten noitten ulkomaan vuosien jälkeen sä palasit Suomeen ja SJK:ssa viihdyit sit sun loppuuran 2015 ja siitä eteenpäin, niin et sä varmaan ois Seinäjoella niin pitkään ollut, jos et sä ja sun perhe olisi siellä viihtynyt, mutta voisin kuvitella, että se niinku, siitä tuli todellakin niinku, täysin koti teille Seinäjoesta. Joo, tuli joo, ettei. Et siis niinku, tuolla on niinku Seinäjoella kiva olla ja tietyllä tavalla helppo ja sitten miten se nyt sanois, niinku perheellisenä se on aika unelmamesta monella tapaa. Siellä kuitenkin on pienemmässä mittakaavassa samat asiat, mitä vaikka suuremmassa kaupungissa on. Ja ne on kaikki tosi lähellä toisiaan, että et kyllä siellä niinku, ja sitten tietysti foodis-mielessä, niin kyllä ainakin itseäni aina niin arvostettu ja kunnioitettu siellä. Ja
ja ollut sellainen olo niin itsellä kuin perheellänikin, että meistä oikeasti välitetään ja meistä tykätään. Niin kyllä ne on helpottanut niitä aikoja siellä olemiseen. Et monta tekijää, foodis tietysti siinä päällimmäisenä, miksi ollaan oltu siellä pitkään, myös nämä, että niin kuin saanut paljon niin kuin ystäviä ja kavereita sieltä ja semmoinen. Se tuntuu niin kuin kodilta, vaikka mäkin on tosi, mulle perhe on tosi tärkeä ja mun ydinperhe on Helsingissä nyt, niin ei se helppo ole, mutta jotenkin silti se tuntuu niin kuin ihan kodilta se Seinäjoki. Että en olisi uskonut silloin, kun sinne meni, että sanoisin joskus näin, mutta siltä se nyt tuntuu. Sun puheesta ei ainakaan kuulu, että Pohjanmaan murre olisi hirveästi tarttunut. Mites pohjanmaalaiset ihmiset, mitä mieltä niistä? Ei ole murre, ei ole kyllä tarttunut. Sitä ei kuule niin paljon edes siellä. En ole ehkä se ihan niin kuin isoin sen murteen fani, mun mielestä se ei ole ihan niin kuin. Se ei ole niin ehkä niin kuin hienoin kuulosta se Pohjanmaan murre, mutta ei sitä nyt on niin paljon kuullut, jotkut sitä käyttää, mutta itse en osaa puhua Pohjanmaan murretta. Ihmiset on hyviä, ihmiset on niin kuin sellaisia auttavaisia ja tietyllä tavalla aika niin kuin rehellisiä ja kunnianhimoisia. Sitten ne sanoo nyt aika suoraan, ei ne nyt kenenkään mieltä pahoa tämmöisiä, ei ne niin suoria, mutta kuitenkin, että se viesti tulee kyllä perille ja tuntuu, että siellä niin kuin yritetään ainakin auttaa toinen toisiaan ja välitetään myös, että muilla menisi hyvin ja että mahdollistaisi menestyminen myös muille, niin mulla on ainakin itsellä jäänyt tosi hyvä kuva. Niin kuin Seinäjokisista vai onko se Seinäjokelaisista? Mä en tiedä, mikä se on. Että taitaa olla Seinäjokisista, jos se ihan väärässä on. Niin. Voi olla, että me tulee puukkoa molemmille sitten tästä. Tai jotain. Joo, joku. Kieli kylpyy molemmat. Kyllä. Mä nyt joudun joka tapauksessa siihen. No hei, kun tiedetään kuitenkin, että SJK on nuori seura ja tavallaan mennyt silleen niin kuin siinä mittakaavassa älyttömän kovaa vauhtia eteenpäin ja on rakennettu stadionia ja siellä on kuplahallia ja kaikkea. Miten se niin kuin, tavallaan, miten se seuran kehittyminen sulle niin kuin pelaajan arjessa näkyy, koska sinäkin aikana tapahtui valtavasti asioita, kun sä olit siellä? Joo, no se oli kyllä tosi ammattimaista jo, kun mä menin sille, että just. Silloin tietysti silloin oli vaan halli, mutta oli siinäkin niin kuin niin kuin salinkin puolella oli niin kuin siis semmoisia niin kuin laitteita. Mä nyt sanoin, että ne oli ihan niin kuin nyt ei missään nimessä samassa niin kuin mikä se nyt sanotaan on, että ne ei ole niin uudistettu mitä ne on nykyään siellä. Mut tuntuu, että silloin just Simo ja Ulvila ja Aska, joka edelleen on tuossa niin kuin mukana fyysisenä valmentajana, niin teki semmoisia niin kuin hienoja harjoitteita ja silloin 2015, kun mä menin, että siinä mielessä on aina ollut niin kuin todella edellä se toiminta, fyysinen treeni ja näin edelleen, mutta sitten taas miettii näitä olosuhteita, niin niitä on koko ajan kehitetty lajiomaisemmaksi, kuntosali niin kuin tehty ja sitten no stadikkahan on sellainen niin kuin aivan käsittämättömän hieno. Että se ei niin kuin, siihen ikinä kyllästy. Mutta se on aina uusi, kun sinne menee, niin kuin, että joka kerta, kun sinne menee sisään, se, että no, onko tämä nyt mahdollista, että seinällä on tällainen stadikka. Täällä saa niin kuin joka päivä tehdä tätä, mistä nauttii eniten, ja tästä vielä maksataan. Niin kyllä se on niin kuin paljon mennyt eteenpäin niissä olosuhteissa. Ja sitten tietysti työntekijöiden määrä. Just tämän stadikan myötä, kun oma ravintola tullut sinne ja lounasravintola ja työntekijät, jotka järjestää näitä eri tapahtuma-asioita ja työntekijöiden määrä, niin kuin sanoin, lisääntynyt huomattavasti siitä, kun mä tulin tänne. Ja että ne on ehkä niin kuin ne suurimmat muutokset. Kyllä.
Osaatko sanoa, että mikä nyt vielä kun katsoo tätä sun uraa taaksepäin, niin mikä on ollut sun uran semmoista tavallaan niin kuin parasta aikaa? Toki on niin erilaisia aikoja varmaan olla ulkomailla, olla Suomessa, mutta miten sä koet? Kyllä mä sanoisin, että ylivoimaisesti mun uran paras vuosi oli mun se ensimmäinen vuosi Italiassa. Mä en ihan alussa pelannut, mutta sitten meillä vaihtui valmentaja ja sitten se uusi valmentaja tykkäsi musta ja sitten se menikin niin kuin tosi hyvin. Se oli mun paras aika fudiksessa, ne pari vuotta siinä. Mm. Pari vuotta siinä, että se on niin kuin, joo, näin mä sanoisin, että se on niin pelillisesti ja kaikin niin jalkapallon puolelta semmoista parasta pelillistä aikaa minun urallani. Mm. No onko sulla siitä mitään semmoista asiaa, että mitä sä, kun sä katsot taaksepäin, niin kadutko sä jotain sun uralta, jotain päätöksiä, mitä sä oot tehnyt, vai oot sä ylipäätään semmoinen ihminen, että sä jotenkin niinku katuisit asioita, vai onko se vaan sitten menneisyyttä? Niin. No en mä niinku sanoisi, että mitään omia päätöksiä. Eikä yhden jutun, mikä mun ei olisi pitänyt tehdä. Mutta en mä sillä lailla muuten voi sanoa, että on katunut, että no joo, ne on niin kuin tehty silloin, kun erilaiset seurasiirrot tai seuratarjoukset, jotkut on ollut sellaisia, että seura ei ole päästänyt Italiassa, ne ehkä niin kuin ei niitä harmittaa, just oli tämä Lecce ja Brescia, jotka pelasivat Serie A:ta, niin niihin sitten oma seura ei päästänyt menemään. Mm. Ja sitten seinään aikana on muutamille seuroille niin kuin itse ulkomaan sanonut ei, niin ehkä nyt jos miettii nyt jälkeenpäin, niin olisi ehkä ollut järkevää niin kuin siihen yhteen Sveitsin pääsarjajoukkueeseen. Valmentaja soitti mulle suoraan, koska hän oli siis valmentanut myös Italiassa, mutta sitten yksi entinen joukkuekaveri pelasi siinä joukkueessa, niin hän oli myös kehunut mua paljon. Niin ehkä niin kuin jos miettii, niin olisi ollut ihan hyvä niin kuin kuitenkin Sveitsin pääsarja, mutta silloin mulla oli kova drive seinällä ja niin edelleen. Ja päädyttiin sitten, että vaimon kanssa sitten jäädään seinälle. Mm. Toi on silleen tavallaan silmiinpistävää ja sen monta kertaa panee merkille, kun puhut, niin kuin oot puhunut tässä ja aiemmissa haastatteluissa, sama juttu oikeastaan Perpassa, että teillä on niin kuin tosi vahva semmoinen perhekeskeisyys, te nostatte tosi usein perheen merkityksen niin kuin esiin kaikessa tavallaan päätöksissä ja kaikessa, mitä te teette. Mistä sä luulet, että se kumpuaa se semmoinen perhekeskeisyys? Tuleeko se sieltä teidän vanhemmilta vai mistä se tulee? Kyllä se sieltä tietysti lähtökohtaisesti tulee, mutta mä itse sanoisin, että kun me ollaan kuitenkin paettu sotaan silloin 92 Kosovosta Suomeen ja meidän se tuki ja verkosto oli niin, tuki ja turva oli vaan meidän perhe, minun sisarukset, äiti ja isä. Niin meillä ei ollut niinku semmoista laajaa tukea verkostoa täällä, niin joutui turvautuu niinku vaan meihin toisiimme ja sieltä on saanut aina niinku apua ja tukea ja kaiken näköisiä neuvoja niinku elämän varrella, niin sieltä se niinku sit tulee, että meillä on tosi tosi läheiset välit ja edelleenhän me tehdään tosi paljon niin päätöksiä yhdessä. Että vaikka ne koskisi pelkästään mua, niin kyllä mä haluan kysyä aina mun sisarukseni ja äidin mielipidettä tiettyyn asiaan. Ja myös vaimon totta kai, mutta kuitenkin. Että, ja se on sitten toista päin sama juttu, vaikka Perpala, niin se kysyy myös meidän muiden mielipidettä ja niin edelleen. Mm. Se on ehkä, mä en tiedä miten muissa perheissä, mutta me ollaan vähän tällaisia. Mm. Niin ja uskot sä, että sä, niin kun, jos asia ei olisi näin, niin olisitko sä välttämättä niin kuin tässä pisteessä, tai olisiko sun ura mennyt sinne, mihin sä niin kuin lopulta pääsit tai päädyit? No en usko. Kyllä mä sanon, että on ollut niin suuri voimavara tämä mun perhe itselläni läpi niin kuin
läpi mun uran niin jalkapallona kuin sitten ihmisenä, että isoimmat kehitykset on tullut just omalta perheeltä ihan niin kuin ihmisenä ja sitten myös jalkapallon mielessä sillä, että se on kuitenkin aina viimeisenä sä tiedät, että ne haluaa, jokainen heistä haluaa vain hyvää sinulle, että ne on ne aidot ihmiset, jotka oikeasti välittää minusta ja oikeasti sydämellä haluaa, että minulla menee hyvin. Mm, kyllä. Tuosta tuli mieleen, että nyt kuitenkin eletään joulun aikaa ja se on vahvasti semmoinen aika, mikä vietetään perheen parissa ja sitten tavallaan niin kuin peilaten sun ja sun perheen taustaa, kun olette tullut Kosovusta tänne silloin 90-luvun alussa sotaa paenneena ja nyt mietitään, että Euroopassa on taas sota käynnissä ja tänne tulee paljon Ukrainasta ihmisiä, jotka on samassa tilanteessa, missä te olitte silloin kun te tulitte. Ja te olette Perpan kanssa paljon puhunut siitä, että silloin niin kun jalkapallo oli teille tosi tärkeä, kun te tulitte, ja se oli semmoinen varmaan niin kun yksi suurin tai ainakin iso tapa integroitua tähän yhteiskuntaan. Nyt mä en oikeastaan enää edes muista, että mikä mun kysymys oli tähän asiaan liittyen, mutta oot sä pohdiskellut näitä asioita nyt tässä, kun tilanne Euroopassa on mikä on? No joo, kyllähän sitä väkisin niin kuin peilaa sitä omaa niin kuin niitä hetkiä, niitä kauhuhetkiä, niitä hetkiä, kun oltiin täällä Suomessa ja muistan, kun vanhemmat käytännössä koko aika kuunteli radiosta tai katsoi meidän niin kuin kosovankielisiä uutisia, että sieltä mitä on käynyt, paljonko nyt tänään on tapettu ja onko siellä sukulaisia kuollut, niin mä voin vaan niin kuin miettiä, että miten tänne pakolaiseksi tulee ukrainalaiset, niin minkälaista heidän elämänsä on tällä hetkellä. Että hekin painii ihan näiden samoja kauhuksien asioiden kanssa ja se, että miten me voidaan heitä millään auttaa, että heillä olisi vähän helpompi olo olla täällä, koska moni varmaan kokee myös taakkansa se, että taakse on jäänyt ihmiset, jotka on sitten vielä hengen vaarassa siellä ja niin edelleen, niin ei heillä missään nimessä ole helppoa täällä. Ja urheilu on tietysti sellainen, että mitä enemmän me pystytään tarjota näille nuorille ukrainalaisille, miksei myös vanhemmille ukrainalaisille urheilu, niin se on semmoinen hetki, mikä minä muistan, että kun tapahtuu jotain pahaa tai oli huono hetki elämässä, niin kun pääsi sinne kentälle vaikka harjoituksiin, niin hetken aikaa ne poistui mielestä, niin hetken aikaa ainakin oli sellainen rauha mielessä ja ei ollut murheita. Että kyllä siis totta kai, kun ne treenit loppuu esimerkiksi, niin ne palasi takaisin, mutta just ainakin hetken poistaa mielestä tällaiset niin kuin pahat asiat. Muistatko sä silloin, että oliko silloin helppo päästä tavallaan, kun te tulitte Suomeen, niin oliko helppo päästä joukkueisiin sisälle tai minkälainen se tilanne oli? Oliko se, kyllä nyt jalkapallo silloinkin on jotain maksanut, kausimaksut sun muuta, niin oliko se itsestään selvää esimerkiksi päästä HJK:han pelaamaan? No, se täytyy sanoa, että silloin 90-luvun alussa ei ole vielä pakolaisia niin paljon kuin nyt. Ja en lähde sanomaan, että miten tänä päivänä pakolaisia niin kuin otetaan vastaan suomalaisten puolesta, mutta ainakin silloin meidät otettiin tosi hyvin vastaan ja meistä pidettiin huolta ja jokainen välitti ja yritti auttaa oman niin kuin mahdollisuuden mukaansa. Ja kun me alettiin Perpan kanssa vaikka pelaamaan jalkapalloa, niin kyllä niin kuin valmentajan harjoittavainen järjesti meidän vanhemmille erilaisia talkoita, joilla me saatiin maksettua jäsenmaksuja ja näitä erilaisia niin kuin varusteita, mitä tarvittiin jalkapallossa. Ilman hänen ja muiden apua, niin ei me oltaisi ikinä niin kuin silloin ainakaan voitu pelata. Saatiin missään niin kuin joukkueessa. Nykypäivänä kyllä se surettaa, että nämä
nämä maksut koko ajan nousee ja ei vain niin kuin, tämä ei ole nyt vain ja ainoastaan pakolaisten ja maahanmuuttajien ongelma, vaan tässä on kantasuomalaisetkin, jotka kantasuomalaisten lapset, niin ei heilläkään ole varaa välttämättä niin kuin enää viedä lapsia harrastamaan, niin se on todella sääli. Ja, en ole tässä sanomassa, mikä se oikein ratkaisu sille on, mutta jotain pitäisi tehdä, että nämä maksut ei niin kuin nousisi entisestään, koska että se, että jokaisella lapsella pitäisi olla mahdollisuus ainakin liikkua, niin siitä kohti meidän pitäisi pyrkiä. Tai se pitäisi olla sellainen perusoikeus. Kyllä. Kyllä, näistä ollaan paljon puhuttu myös tässä ohjelmassa ja hyvin kyllä sanottu. Toivotaan, että asiat menee parempaan suuntaan siinäkin mielessä. Hei, täällä Eero tuossa meidän chatin puolella laittoi sulle kysymyksen, että nyt kun tämä niin kuin aikuisuuden ensimmäinen ura on tullut päätökseen, niin onko sulla tulevaisuuden suhteen unelmia työuraa ajatellen? No kyllä, joo, kyllä. Haluaisin olla niin kuin tietysti Fudiksen urheiluparissa. Ja niin kuin se olisi unelmaduuni olisi tietysti sellainen, että saisi olla ihmisten kanssa tekemisissä. Mä nautin olla ihmisten kanssa tekemisissä ja tietysti, että siinä olisi myös urheilu, jalkapallo jotenkin mukana siinä toiminnassa. Se olisi sellainen, vaikea sanoa, että mikä se on just se unelma, että niitä on aika monta. Mä nyt haluan myös vähän niin kuin nähdä muitakin juttuja ja miettiä sen myötä sitten, että mikä se olisi, mutta nyt mä oon tehnyt vähän näitä kouluohjaajien hommia ja siinäkin on niin päässyt erilaisten lasten kanssa olemaan tekemisissä ja ottamaan heitä ja tuomalla omia, aika usein käytän lapsille niin kuin itseäni esimerkkinä, että asioita mitä en ole tehnyt hyvin, niin yritän kertoa heille, että niitä samoja virheitä ei kannata tehdä. Ja koulutuksen merkityksestä on puhunut en vain nytten, vaan myös näille meidän vaikka SIK:ssa nuoremmille pelaajille, että sitä niin kuin pitäisi myös seurojen enemmän pitää ääntä, koska me ei voida ajatella niin, että me nyt laitetaan kaikki jalkapalloille, kaikki mitä me voidaan. Totta kai me pitää panostaa siihen, mutta ei ikin tiedä. Se on yksi loukkaantuminen meistä kaikista ei tule ammattilaisia. Se on hyvä. Se on tuki ja turva, että sulla on se koulutus siellä ja sitten jos ei se meekään, niin kun sä oot suunnitellut, niin ainakin sulla on tämä koulutus, että jos sulla ei mitään, niin sitten sä tiput vähän niin kuin tyhjän päälle, että jos miettii tätä munkin tilaa, että nyt mä oon aloittanut kyllä koulun seinä ja ammattikorkeassa, mutta on aika pitkään maksanut Suomessa veroja, pelannut jalkapalloa ja mulla on 0 euroa eläkettä, niin ei meidän tämä, siis sanotaan näin, että meidän urheilijat ollaan niin kuin Vähän niin kuin semmoista, en mä nyt puhu roskasakkia, mutta tuntuu välillä siltä, että maksanut ties kuinka paljon veroja niin valtiolle vuosien mittaan. Ja nyt pelaajayhdistyksen pitää oikeasti alkaa myös tekemään näitä pitää enemmän meteliä tehdä jotakin tälle asialle. Tästä on puhuttu paljon korona-aikana, mutta nyt on oikeasti aika tehdä jotain muutoksia, että joku niin kuin tuki ja turva myös meille pelaajille, että sitten kun me lopetetaan, että me ei tiputa ihan niin kuin tyhjän päälle myös. Myös esimerkiksi tässä, vaikka eläke nyt tulee, jos ei tulisi nyt saman tien, mutta joka tapauksessa, että ei se voi niin olla, että mulla tulee eläke niin kuin summa tai se lappu, niin siinä on 0 euroa kerätty tähän mennessä. Ei se nyt ihan oikealta kuulosta. Joo, tästä itse asiassa puhuttiin just, oliko viime viikolla Timi Lahden kanssa, joka on siellä pelaajayhdistyksessä, tekee ja puhuttiin samasta asiasta, että nyt vaan tavallaan niin kuin toivotaan myös, että tämä niin kuin puhe saadaan teoiksi tässä, muutos myöskin siellä tapahtuu. Hei, nyt mä rupean päästää sua tästä näin beachvolleyn pariin, pääset pistää perpalle muutama ässäsyötön. Iso kiitos hei, että löytyi aikaa tälle, oli hieno jutella ja kuulla ajatuksia sun urasta ja näin poispäin. Nyt mä voisin kuvitella, että joulun vietätte varmaan perheen kesken. Kyllä oikeastaan. Kyllä. Ja uusi vuosi myös. Just näin.
Hyvä. Hei, oikein loistavaa, rauhallista jouluaikaa ja pyhiä teille. Ja törmätään toivottavasti taas jossain merkeissä, jalkapallon kiitos, parissa tai kiitos. muuten. Samoin sinne, hyvät joulut ja uudet vuodet sinulle ja kaikille kuulijoille. Hyvä, kiitos paljon. Kiitos. Moi moi. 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 Ei voi muuta todeta kuin, että iso arvostus Mehmet Hetemäen suuntaan. Hieno ura on nyt päättynyt, ura on takana ja uudet haasteet Mehmet Hetemäen elämässä ja arjessa sitten odottavat ja ovat jo oikeastaan alkaneetkin, mutta joka tapauksessa oli äärimmäisen hieno kuulla Mehmet Hetemäen ajatuksia ja tarinoita tuolta pitkän uran varrelta. Mennään sitten tässä jaksossa eteenpäin ja Kuopion suunnille. KuPSin topparina viimeiset 4 vuotta pelannut Nanne Ruuskanen otetaan seuraavaksi tähän jaksoon mukaan. Nanne Ruuskanen, joka jättää Suomen ja KuPSin tämän kauden jälkeen ja siirtyy nyt vuoden vaihteessa Norjaan, Norjan pääsarjaan, Brannin riveihin. Otetaan Nanne Ruuskanen mukaan kertomaan itse tuosta siirrosta Norjaan ja myöskin ne muista ajatuksista hänen tulevaisuudestaan. Mitäs kuuluu? Ootko Kuopiossa? Kyllä, Kuopiossa on. Ihan hyvää, kiitos kuuluu. Että tosissaan nyt on oman siskon luona, että itsellä ei kämppää tällä hetkellä Kuopiossa ole, niin siskon luona asustelen ja täällä tosissaan 3 pientä lasta, että katsotaan miten pitkään saa rauhassa olla. No niin, no mutta meillä oli äsken tosiaan Mehmet Hetemäen linjoilla, niin siellä oli vähän samanlainen meininki, mutta kun on napit korvilla, niin aika kyllä hyvin ne blokkaa. Hei, tosiaan se on ensinnäkin onneksi olkoon uudesta sopimuksesta, oot siirtymässä Norjaan, Brannin riveihin. Missä vaiheessa muutto sitten tapahtuu, jos nyt ei Kuopiossa ole kämppää, niin onko Norjasta jo kämppä katsottu? Kiitos ensinnäkin. Ja, no ei ole kämppää tässä, kattelen tällä hetkellä, että tuossa tammikuun alussa varmaan eka viikonloppu olisi tarkoitus sinne päin lähteä, että sitten toisella viikolla alkaa jo niinku testit ja treenit, että silloin viikonloppuna olisi ajatus muuttaa sinne. Mm. Minkälaisia fiiliksiä ja ajatuksia ylipäätään tuosta niinku muutosta ulkomaille? Onko sä miettinyt sitä niinku siinä vai onko se vaan tavallaan se, mikä tulee tämän mukana, että lähdetään pelaamaan jalkapalloa? No joo, totta kai sitä vähän miettinyt ja aina tietenkin syntynyt Kuopiossa ja asunut Kuopiossa, mutta ehkä itsekin on yllättänyt, miten vähän se on kuitenkin sitten ollut mielessä tai saatikka sitten jännittänyt, että en mä sitä ole hirveästi kerennyt vielä miettiä, että mä veikkaan, että se iskee vasta sitten, kun siellä on ja tajuaa, että täällä sitä nyt ollaan yksi, että ei ole sitä perhettä tai kavereita siinä ihan vieressä, mutta onneksi aina pystyy soittelemaan. Kyllä. Miten sä luulet, että miten toi Hartikaisen Anni nyt pärjää, kun sä muutat sinne Norjaan? Te olitte ainakin jossain vaiheessa kämpiksi, olitteko te vielä ihan loppuun asti? Oltiin jo, että tuossa marraskuun lopussa muutettiin erilleen ja Anni sitten muutti yksin, että veikkaan, että alussa voi olla hieman vaikeaa, mutta kyllä se Annikin pärjää. Kyllä, ja puhelimet on sitä varten keksitty. Kyllä, pitkiä puheluita sitten. Nyt tosiaan kun Norjaan lähdet ja Brann on se joukkue siellä, niin mitkä oli sellaisia asioita, mitkä vakuutti Brannissa, että just sinne halusit lähteä ja sopimus syntyi? No varmaan eniten totta kai se toiminta, että miten siellä niin kuin asiat hoidettiin, että mä kävin siellä vierailemassa silloin joulukuun alussa, että niin kuin silloin jo heti alusta asiat hoidettiin tosi hyvin ja sitten totta kai mä oon nyt kesän jälkeen seurannut vähän Brannia, että totta kai se taso ja se tempo ja pelaajien niin kuin yksilötaso, että se varmaan myös semmoinen yksi iso asia, mikä on ollut semmoinen itselle mieluinen ja kuitenkin kun sitä mietti sitä seuraavaa askelta, niin varmaan isompana oli just se, että halusi lähteä niin kuin haastaa itteensä eri tavalla, mitä ehkä tähän mennessä joutunut tai päässyt haastamaan, että halusi just sitä kovempaa sarjaa, jota kautta sitä haastoa tulee enemmän, niin se oli varmaan se, mikä eniten niin kuin itseä siinä olin iloinen. Mm. Oliko tämä pitkä prosessi vai syntyykö kaikki jotenkin niin kuin tosi nopeasti? Miten se meni? No
Varan oli jo itse asiassa yhteyksissä jo niin kuin kesään siirtoikkunassa. Et silloin totta kai mä olin niin kuin päättänyt, että haluan olla Kupsissa tämän kauden loppuun. Et sitten kun kausi loppui ja piti ruveta vähän miettimään, niin Varan oli kyllä jäänyt niin kuin itselle silleen mieleen. Ja sitten sitä lähdin sitten miettimään, että totta kai nyt niin kuin, että silloin kun mä kävin siellä, että mun piti ekana mennä aiemmin ja sitten päässykkään ja sitten menin myöhemmin, että kyllähän siinä niin kuin aikaa kesti, mutta kyllä mä sanoin sitten suht nopeasti kuitenkin loppujen lopuksi, että olisi siinä enemmänkin aikaa voinut mennä. Kyllä. No jos kelaillaan sun futisuraa taaksepäin, tiedetään, että sun perhe on semmoinen, että se, no en tiedä, melkein jokainen perheenjäsen on pelannut fudista jollain tasolla ja jopa ammatikseen ja korkeallakin tasolla, se ei varmaan ole voinut olla vaikuttamatta siihen sunkaan lajivalintaan. No ei, todellakaan, että kyllä mut 4-vuotiaana laitettiin jo sinne kentälle ja eka treenit meni ihan siskoa kädessä pitäen ja jouduttiin lahjomaan sinne karkeilla, että en mä sinne kyllä ihan vapaaehtoisesti alussa mennyt, mutta joo. Kuinka paljon te niin kuin perheen sisällä ja nyt kun tulee joulu ja kaikkea, niin puhutteko te joulupöydässä pelkästään fudiksesta? No joo, kyllä se aika pitkälti siihen menee. Totta kai yritetään vähän jostakin muustakin keskustella, mutta kyllä sitä huomaat aika helposti, se nopeasti sitten menee vaan siihen jalkapalloon. Et toki nyt, kun ei niin moni sisarus enää pelaa, niin ehkä myös se vähentänyt sitä keskusteluaihetta. No niin kuin tuossa sanoit, niin 4-vuotiaana sut kentälle vietiin ja jopa ehkä vähän pakotettiinkin, mutta lähtikö se sen jälkeen se homma rullaamaan silleen, että sä menit sinne ihan ilman lahjontaa? No joo, kyllä mä veikkaan, että siinä meni pari vuotta ennen kuin siitä niin kuin rupesi oikeasti tykkäämään. Et sitten mä olin niin kuin mun 2 vuotta vanhempi sisko aloitti samaa aikaa, niin me oltiin yhdessä niin kuin 98 ja vanhempien niin kuin joukkuessa. Et toki sekin, että itse olin niin paljon nuorempi kuin muut, niin varmasti vaikutti siihen, että ei ehkä alussa hirveästi tykännyt olla, mutta siinä kun rupesi tulee omaa ikää luokkajoukkue, niin kyllä mä luulen, että siinä vaiheessa se niin kuin rupesi sitten tuntua ja silloin niin kuin sinne halusi ja rupesi tykkäämään. Et kyllä siinä varmaan meni se pari vuotta kuitenkin. Missä vaiheessa sulle sitten alkoi tulla, vai oliko sulla heti aluksi jo niin kuin unelmia siitä, että sä haluaisit pelata niin kuin aikuisena ja pelata ammatikseen, vai niin kuin, oliko sulla ihan muut unelmat silloin lapsena? No kyllä mä uskon, että se aika pitkälti niin kuin siitä lähtee on jo tullut. Ja totta kai kun on nähnyt niin kuin sisarukset pelaavan, niin sitten on aina unelmoinut niin kuin niiden kautta siitä. Että en nyt ihan tarkkaan muista, että milloin se olisi tullut, että niin kuin sitten rupesi unelmoimaan. Mutta kyllä mä veikkaan, että se aika nopeasti sit siitä kuitenkin. Ja varmasti ennen kuin itse olen edes aloittanut jalkapalloa, niin olen jo katsonut niin kuin ylöspäin omia sisaruksia, kun ne on pystynyt sitä tekemään. No miten nyt kun topparin tontille sut on tässä istutettu, niin onko se puolustuspään rooli ollut aina sulle semmoinen ominainen vai onko ollut jotain muitakin pelipaikkoja? No joo, itse asiassa nyt vasta ensimmäisellä KUPS-kaudella, eli 4 vuotta sitten vasta ekaa kertaa niin olin topparina, että sitä ennen ja nousin itse asiassa ihan liigajoukkueeseenkin niin keskikenttäpelaajana, että mä oon aika paljon niin keskikentän keskellä ja sitten välillä laitaa pelannut, että nyt vasta niin ekaa kertaa sitten ekalla KUPS-kaudella niin nostettiin toppariksi. Se vielä oli silleen, että joku peli pelattiin silloin vielä 3 topparisysteemillä joku peli, mutta kesken peliin niin tiputettiin siihen topparin paikalle ja aika nopeasti sitten oli, että ei sinne keskikentälle ollut enää asiaa sen jälkeen, että sinne sitä sitten jäätiin. Johtuuko se siitä, että sä olit niin hyvä toppari vai siitä, että sulle ei riittänyt keskikentälle? Sitä en tiedä, että onneksi ei ole siitä valuttu enää alaspäin, että kyllä varmasti hyökkäjänäkin on joskus ollut, että muistan P-junnuna siellä, että kyllä sitä vaan koko ajan vajoittu alaspäin, mutta toivottavasti ei tuosta enää alemmas kuitenkaan. Kyllä, ei siitä enää paljon alemmaksi voi mennä. Niin, nimenomaan. Kyllä, mutta jos mietit sitä omaa topparin roolia, niin onko se, toki nyt sä oot ollut siinä 4 vuotta ja hommat on mennyt hyvin, niin se varmaan myöskin tuntuu siltä, että se on se omin rooli vai kuinka? No joo, en mä nyt osaisi ajatella, että mä pelaisin missään muualla. Totta kai tälläkin kaudella vielä pelannut välillä keskikentän pohjalla yhden pelin ja laitapakkina. Ja, et, kyllä mä silti koen, että mä pystyn niinku
muitakin pelipaikkoja pelaamaan, että kyllä mä siltä sanoisin, että itselle se mieluisin on nyt niin kuin tullut se toppari, että en mä ehkä osaisi ajatella, että mä niin kuin vakituisesti missään muualla paikalla pelaisin. Kyllä. No tosiaan kun nyt oot Kupsissa ja Kuopiosta kotoisin ja Kupsissa useamman kauden viihtynyt, tiedetään Suomessa, että vaikka pelaisi esimerkiksi kansallisessa liigassa, niin se ei välttämättä kuitenkaan tarkoita sitä, että pelaaja on ammattilainen siinä mielessä, että sais rahaa siitä pelaamisesta niin, että sillä pystyisi itsensä elättämään. Niin miten sulla Kupsissa, onko sä pystynyt tekemään sitä ihan ammatikseen sitä pelaamista nyt viime vuosina? No joo, että kyllä on kyllä siinä niin kuin onnekkaassa asemassa, että nyt esim. Kuluneella kaudella on pystynyt pelkästään keskittyä jalkapalloon, että ei ole tarvinnut muuhun keskittyä, on siihen pystynyt laittamaan niin kuin ihan kokonaan 100%, että on siitä kyllä tosi kiitollinen, koska niin kuin sanoit, niin ei hirveän monella semmoista mahdollisuutta ole. Miten sitten, mitkä on semmoisia muita hommia tai muita ammatteja, mitä oot tehnyt tässä pelaamisen ohella, tai onko sulle joku semmoinen, mitä sä haluat tehdä uran jälkeen? No ei olisi vielä tullut mieleen semmoinen, mikä niin kuin ehkä kiinnostaisi eniten, että mä vasta valmistuin, tähän mä sanoisin 4 vuotta sitten lukiosta, olisikohan ollut. Et nyt mä oon välillä tehnyt siis päiväkodissa sijaisuuksia, että tykkään olla tosi paljon lasten parissa. Et toki tulee omastakin perheestä, kun on sisaruksilla monta lasta. Et sitä on kyllä tykännyt ja luulen, että se olisi myös semmoinen mieluisa niin kuin tulevaisuudessakin, mitä tykkäisi tehdä. Kyllä. No jos mietitään Kupsia tässä näin, pari viimeistä kautta on mennyt silleen, että te olette suoranaisesti niin kuin dominoidu kansallista liikaa, vaikka ei olisi aina ihan välttämättä mennyt voitosta voittoon, niin te olette ollut kuitenkin selkeästi se tasaisin suorittaja tässä viimeisen parin vuoden aikana. Mitkä tekijät puhuu sen puolesta, tai minkä takia sun mielestä te olette ollut niin hyviä nyt tässä viimeisen parin kauden aikana? No totta kai vaikuttaa se, että me ollaan, niin kuin, tai mä näen itse ehkä sen niin kuin ennemmin sellaisena isona prosessina, että ihan silloin Pallokissa ajoilta on tosi monia pelaajia säilynyt siinä joukkueessa ja totta kai valmennus on ollut samaa nyt 4 kautta, että pystynyt ehkä sitä niin kuin joka kausi niin kuin prosessia jatkamaan, että ei ole niinkään tarvinnut niin kuin aloittaa alusta. Ja sitten totta kai kun miesten kanssa sama seura alle mentiin, niin sitten totta kai resurssit paremmat ja olosuhteet paremmat. Että kyllä mä koen, että sekin tosi paljon vaikuttaa, että on myös saanut siitä arjesta myös ammattimaisen ja niin kuin muutenkin kaikki asiat on hoidettu ammattimaisemmin. Kyllä. Ja se on hyvä asia. Kupsissa niin voidaan tehdä ja muun muassa HJK:ssa pystytään niin tekemään, mutta meillä ei kuitenkaan ihan liikaa semmoisia seuroja Suomessa ole, ketkä pystyy tällä hetkellä naisten jalkapalloon panostamaan ja se valitettavasti näkyy sitten niinku liigan tasossakin. Ja tiedetään, että teilläkin oli paljon semmoisia otteluita niin kuin esimerkiksi viime kaudella, että ne päättyi 6-0, 7-0, 8-0. Minkälaista toi on pelaajalle, kun tavallaan jo melkein, niin kuin, ette nyt ihan takki auki voi lähteä, mutta melkein jo kentälle mennessä tiedetään, että te olette niin kuin jättimäinen ennakkosuosikki? No mun mielestä me kuitenkin saatiin tosi hyvin, että ei me itsestä ihan kyllä noin ajateltu, että me kyllä tiedettiin, että mitään ei tule ilmaiseksi ja mitään ei tule helpolla, että mun mielestä kaikki pelaajat kyllä pystyy niin kuin aina latautumaan ihan samalla lailla joka peli, ihan sama kuka oli vastassa, ja mun mielestä se ehkä olikin se syy, miksi me pystyttiin suoriutumaan niistä peleistä niin hyvin. Että totta kai jossain vaiheessa saattoi olla, että kun ekalla puolella peli oli jo 5-0, mutta mun mielestä se kyllä näkyy silti, että me ei niin kuin lopetettu toisella puolella sitä pelaamista, vaan pystyttiin tekemään enemmän maaleja ja jopa niin kuin parantaa sitä joukkueen tekemistä. Kyllä. No, miten sä kokisit nyt tässä pari viime vuoden aikana, tai niin kuin otetaan vaikka nyt 4 vuotta, niin minkälaisissa asioissa sä oot eniten kehittynyt, nyt kun oot hypännyt tuohon tosiaan niin kuin topparin tontille, niin missä sä oot, tai niin kuin, että mihin asioihin sä oot tyytyväinen omassa kehityksessä, mikä nyt sitten mahdollistaa niin kuin siirron ulkomaille ja maajoukkuekutsuja ja kaikkea tämmöistä? No joo, mä oon kyllä ehkä aina ajatellut, että oma niin kuin vahvuus on ollut siinä puolustuspelaamisessa, mutta nyt totta kai kun tällä kaudella pelit on kuitenkin ollut semmoisia, että me ollaan jouduttu hyökkäämään niin kuin aika lailla matalaa blokkia vastaan, että niin kuin
ainakin itse, mihin olen tyytyväinen, että olen niin joutunut pallollisesti ottaa sitä roolia tosi paljon enemmän, joka ei välttämättä se oma vahvuus ollut. Ja joutunut niin kuin eri lailla löytää eri lailla tiloja ja haastaa. Niin mä koen, että siihen on niin kuin saanut tosi paljon parannusta ja kehittynyt tosi paljon. Ja ehkä just silleen, että kokonaisvaltaisemmaksi niin kuin tullut oma pelaaminen ja monipuolisemmaksi, joka on varmaan iso asia. Ja sitten totta kai se, että on saanut niin kuin vastuuta, joka on näkynyt myös siinä, että on pitänyt itse ottaa niin kuin johtajuutta siinä, että mä koen, että se niin kuin myös sekä pelaajana että ihmisenä niin kuin kasvattanut tosi paljon nyt lähivuosien aikana. Onko tuo johtajuus semmoinen asia, mikä tulee niinku luonnostaan, vai onko se vähän semmoinen, että siihen on pitänyt opetella? No en mä sanoisi, että se on mulla aina ihan ehkä luonnostaan tullut, että totta kai niin kuin nuorempanakin ollut niin kuin kapteenina joukkueessa, mutta ei se ehkä itselle ole mikään semmoinen aina välttämättä mieluisin asia ollut. Mutta että kyllä silti on tykännyt siitä, että on joutunut myös itseensä laittaa semmoisiin epämiellyttäviin tilanteisiin, jota kautta on sitten oppinut ehkä myös niin kuin ruvennut tykkäämään noista asioista. Kyllä. No tosiaan nyt tässä, kuten sanoit jo tuossa äsken, niin valmennus pysynyt teillä Kuopiossa samana. Miten sä näet ja koet Olli-Pekka Ojalan vaikutuksen sun uraan? No kyllä mä koen, että jos Opo ei olisi ollut silloin luottanut muhun, kun mä B-junnuista nousin, että silloin pelasin 2018 vuodella vielä DPSM-karsinat, että jos se ei olisi silloin ottanut mua siihen liigajengiin, itse asiassa silloin oltaisiin vielä pelattu niin kuin naisten ykköstä ja antanut sitä mahdollisuutta pelata, että jos olisi ollut joku muu valmentaja, niin kyllä mä veikkaan, että mun nyt nykyinen hetki ja tulevaisuus näyttäisi tai voisi näyttää paljon, paljon erilaisemmalta, että kyllä mä koen, että se on vaikuttanut niin kuin tosi paljon niin kuin omaan hetkeä niin kuin tähän tilanteeseen, että missä mä itse olen nyt pelaajana. Kyllä. Tuossa selkeästi mä luulen, että tässä on kuopiolaisia linjoilla kysellään ainakin chatissa, että näinkö KuPS Akatemian videosta oikein, että Nannen sisko on liittynyt joukkueeseen? No joo, en itse asiassa tiedä, että onko hän vielä liittynyt joukkueeseen, mutta kyllä nyt on Kuopio muuttanut Oulusta ja kuulemma olisi niin kuin kuitenkin kiinnostusta jatkaa jalkapalloa, mutta ainakaan minun tietojen mukaan ei ole vielä mitään nimeä laitettu mihinkään paperiin, että sen enempää en osaa sanoa. Kyllä. Sitten tuli toinen kysymys, Kuopion vahvuudet urheilijan vinkkelistä. Osaatko vastata, mitkä on Kuopion vahvuuksia? No mitähän mä osaisin sanoa? No varmasti semmoinen niin kuin monipuolisuus. Että mä sanoisin, että monipuolisuus ja yhtenäisyys on varmaan niin kuin sanoin aiemminkin, että se on pysynyt samana ja joukkue samana ja silleen, että, niin kuin, että totta kai kun lähdettiin silloin KuPSin ekana kautena, että totta kai silloin oltiin pelattu niin kuin pallokissoissa ja oltiin ehkä oltu sitä niin kuin liigajengin pohjasakkia ja tiputtu sieltä, että jouduttiin ehkä rakentamaan vähän alusta kaikki niin kuin fyysisyys ja taitotaso, niin kyllä mä sanoisin, että semmoinen monipuolisuus, mikä on niin kuin nyt näkynyt ehkä tässä vuosien aikana, että näkyy se tulos, jolla on saatu sitä tulosta nyt niin kuin siihen työhön, mitä ollaan tehty. Ja sitten täällä on joku Anni Hartikainen kysyy, että Nanne, mitä toivot joululahjaksi? Mä veikkaan, että Anne ei mulle joululahjaa ole ostamassa, mutta melkein haluaisin, että hän yllättäisi, kun jotenkin on semmoinen tieto, että ei välttämättä ihan ne joululahjojen ostaminen ole se vahvuus. Mä haluaisin jopa nähdä, että mitä sieltä tulee. No niin, lähti vinkit takaisin, että nyt ehtii vielä ostoksille. Kyllä, nyt ehtii. Kyllä. No, jos sitten katsotaan tässä eteenpäin ja tosiaan oot nyt tammikuussa muuttamassa Norjaan, niin mitä sä odotat nyt? Minkälaiset odotukset sulla on ensimmäisestä kaudesta, ensimmäisestä vuodesta? No en mä tiedä, totta kai on niin kuin ihan semmoiset suhtkoht hyvät odotukset, mutta myös ehkä niin kuin semmoista realistista, että tietää, että ensimmäistä kertaa lähtee ulkomaille pelaamaan uuteen joukkueeseen, uuteen maahan. Että kyllä mä tiedän sen, että ei voi välttämättä odottaa heti varsinkaan ekalta kuukausilta tai saatikka edes ekalta kaudelta ihan kauheasti. Mutta kyllä mä kuitenkin semmoista, että pääsisi niin kuin hyvin siihen joukkueeseen sisään ja oppisi tuntemaan niitä valmentajia ja pelaajia, joka sitten ja totta kai toivon mukaan saisi niinku roolia siinä joukkueessa, jonka kautta sitten viihtyisi siellä enemmän. Että kyllä mä nyt koen silleen, että kuitenkin tein niinku pidemmän kuin yhden vuoden sopimuksen, niin semmoisen, että siitä saisi melkein kuin kodin itselleen. Onko sieltä nyt, kun olet valmennuksen kanssa esimerkiksi keskustellut, niin
minkälaista, onko sieltä luvattu sulle jo tavallaan jotain roolia vai minkälaisia sieltä suunnalta ne odotukset sua kohtaan on? No ei, totta kai pysty kyllä niin kuin varmasti missään joukkueessa lupaamaan roolia, mutta et kyllä me ollaan mahdollista roolia käyty läpi, että missä se voisi olla ja millaista, mutta just silleen, että se varmasti näkee ja pitää tehdä paljon hommia sen eteen, mutta jos pystyy tekemään varmasti tälleen samalla lailla, mitä on niin kuin tähänkin mennessä pystynyt, niin varmasti saa sitä vastuuta. Kyllä. No, vastuun myötä sitten, jos ja kun sitä tulee ja uskotaan, että sitä tulee, niin ajatellaan, että pelaat kuitenkin kovatasaisessa Norjan liigassa, niin se varmaan myöskin nostaa odotuksia ja toiveita siitä, että sut nähtäisiin myöskin Helmareissa tulevaisuudessa, ja sä oot ollut nyt ryhmässä mukanakin viime leirillä, niin minkälainen tavallaan porkkana se maajoukkue sulle on? No on kyllä hyvä, että kyllä se antoi, niin kuin, että nyt niin kuin kauden loppuun, kun pääsi siihen leiriin, niin sai vähän niin kuin, myös niin kuin tulosta sille hyvälle viime kaudelle, että varmasti antaa niin kuin mehuja ensi kautta varten ja että haluaa, että nostaa myös totta kai niitä tavoitteita, että haluaa päästä ensi kaudella myös siihen rinkiin mukaan ja vakiinnuttaa siihen rinkiin se paikka, että kyllä mä koen, että se niin kuin, näen semmoisena positiivisena vaikutuksena kuitenkin niin kuin omaan tekemiseen hyvin paljon. Millä tavalla sä nyt niin kuin arvioit Helmareita tällä hetkellä? Eletään ehkä vähän semmoista niin kuin muutoksen aikaa, että tosiaan Anna Signell ei enää ole päävalmentajana, että valmentaja vaihtuu ja monet kokeneet pelaajat on lopettanut maajoukkueuran tai koko pelaajauran, niin miten sä näet Helmareiden tilanteen tällä hetkellä? No joo, kyllä mä näen sen just niin kuin sanoit, ehkä semmoisena muutosprosessina tällä hetkellä, että, ja vie varmasti mun mielestä aikaa se, että, mutta kuitenkin se, että siellä on niin kuin paljon myös niitä kokeneita, joita aina tarvitaan, mutta mun mielestä on myös hyvä, että nuoret ja uudet pelaajat on saanut nyt mahdollisuuksia päästä, että mun mielestä sitä kuitenkin sitä vaihteluvuutta aina tarvitaan ja väistämättä niitä muutoksiakin tulee tosi paljon. Mutta just niin kuin sanoit, ehkä semmoinen muutosprosessi tällä hetkellä, että nyt vaan odottaa, että se jengi pääsisi niin kuin ensi vuonna paljon yhdessä olemaan, että sitten se nähtäisi niin kuin ehkä 2 vuoden päästä, 3 vuoden päästä, että miten se homma lähtee niin kuin sujumaan siitä. Kyllä. Ja totta kai me toivotaan ja uskotaan, että Nanne Ruuskanen on iso ja tärkeä palanen sitä ryhmää. Kyllä, toivotaan. Kyllä, näin toivotaan. Hei, älyttömän iso kiitos vierailusta, Nanne. Ja Kiitos. minä ja varmaan kaikki katsojat niin toivotetaan onnea ja menestystä Norjaan. Ja tässä kohtaa vielä ennen kuin lähdet sinne, niin oikein mukavaa ja rauhallista jouluaikaa. Kiitos kuin myös. Ja hienoa, että pääsit vieraaksi. Ja otetaan joskus uudestaan sitten, katsotaan miten Norjassa hommat lähtee rullaamaan ja kysellään sitten Otetaan kuulumisia. ilman muuta. Hyvä, Kyllä. näin tehdään. No niin. Hei, pidähän Kuopion lippu korkealla Pidä aina. Norjassa. Mahtavaa. Kyllä. Okei, nähdään. No Moi niin, moi. kiitti. Moi. Moikka. Näin siinä kuultiin vielä Nanne Ruuskasen ajatuksia tähän jaksoon ja ei muuta kuin äärimmäisen isot tsempit vaan Norjan valloitukseen. Toivotaan, että kaikki menee hyvin ja uskotaan totta kai siihen myöskin ja sitten nähtäväksi jää, löydetäänkö Nanne Ruuskanen jälleen Helmari-paidasta ja tulevaisuudessa kenties vieläkin isommasta roolista. Mutta tässä alkaa olla pikkuhiljaa tämän lähetyksen anti, ja tämä oli tosiaan myöskin vuoden viimeinen keskiympyrän jakso. Tästä siirrytään pikkuiselle joulutauolle, vedetään vähän henkeä, ladataan akkuja ja palataan sitten joulu- ja uuden vuoden jälkeen jälleen asiaan. Ja silloin on tarkoitus jälleen painaa pari kertaa viikossa live-lähetystä ja sitten nämä koosteet näistä jaksoista ja vierailuista, ne tulevat aina Spotifyhin ja YouTubeen, joten voit sitten jälkikäteen sieltä katsoa, mutta kannattaa ehdottomasti tässä, jos et ole jo sitä tehnyt, niin käydä ottamassa haltuun keskiympyrän kanava tuolla Twitchissä, eli twitch.tv kautta keskiympyrä, siellä käyt painamassa seuraamisnappia, niin tiedät aina, milloin keskiympyrä on livessä ja pääset myöskin lähetyksiin laittamaan sitten viestiä ja kysymyksiä meidän vieraillemme. Nyt tässä kohtaa ei muuta kuin oikein
rauhallista ja mukavaa joulun aikaa, oikein hyvää uutta vuotta teille kaikille, rakkaat ystävät, ja nähdään jälleen ensi vuonna. Kippis ja moi moi!